semmoinen ajatus, että otan reissuun näin hengellistä lehtistä. Ja nyt kun muistan sanoa, eteisessä on näitä joku, onko 500-600 kappaletta. Mä oon venäjän kielellä. Mulla oli näitä kirgiisiassa joskus, milloin mä olin kirgiisiassa, 7 vuotta sitten. Ja siellä näiden jakaminen jäi kesken, mä kohtasin aika uhkaavan tilanteen. Ja koin siinä sitten, että en mä näitä enempää. Ja en jää sinne. Ettei satu mitään pahempaa kuin tätä. Karakolissa mua uhkailtiin ja tuli tosiaan näitä sitten ikävä kyllä takaisin Suomeen, isot määrät. Tuolla on eteisessä näitä ja onneksi Petri lupasi ottaa mukaan näitä laatikollisen. Siinä on sitten nippu pöydällä, että jos joku haluaa ottaa, niin olisin tosi kiitollinen. Jos tuntee ukrainalaisia tai venäläisiä täällä, niin voisi antaa. Mutta mä yritän lyhyesti. Anteeksi, jos ajatukset harhailee. Mua jännittää hirveästi tämmöiset tilanteet, missä on tuttuja. Että jotenkin tuolla reissuissa mua on jotenkin paljon enemmän oma ihteni, kun kukaan ei mulla tunne siellä. Niin näin, mutta jotenkin tämmöinen psykologinen juttu. Mut tosiaan olin Tadžikistanissa Keski-Aasiassa 2010 ja oli tarkoitus mennä sinne vuoristoon ja mä tilasin Suomesta näitä lehtisiä, niin mulla oli 750 kappaletta venäjän kielellä ja oliko mulla näitä semmoisessa putkilaukku, semmoinen reppu täynnä näitä ja laskeuduin mä maan pääkaupunkiin Dushanbehen ja aloin sitten siellä jakaa näitä ja no kerron myöhemmin sitten tästä yhdestä jutusta, mutta jaoin näitä Dushanbeessa ja siellä sitten poliisi pysäytti minut ja että niinku, että mitä ihmettä sä täällä ja katso näitä ja sotti puhelun johonkin ja alkoi kuulustelemaan mua ja oli vähän kielimuuri, että mä en osaa venäjää, hän ei oikein osaa englantia kunnolla ja oli vähän, mä siinä pikkusen säikähin, että mitäs nyt, ja kuulusteli mua ja kyseli ja soitteli jonnekin. Ja noin siinä se sanoi, että probleema, että älä jaa näitä enää täällä. Mä menin hotelliin väsyneenä sängylle ja mä vähän lunttaan mun muistiinpanoja. Ja mä rukoilin siinä sängyllä, että herra, mitähän mä nyt tekisin. Ja no, mä kumminkin lähdin sitten uudestaan vähän eri suuntaan Dushanbeessa jakaa näitä ja tiedätkö, oli aivan uskomattoman hieno vastaanotto ja yksi huntupäinen muslimi meni siitä mun ohi. Hän tuli vielä takaisin ja kysyi, että saisiko hän niinkö, että Pashalsta, saisiko hän tämmöisen? Se on ilman muuta ja sitten lapsia kerääntyi hirveästi mun ympärille, 20-30 lasta ja olikohan mulla lapsille joku oma lehtinen? Mä en nyt ihan tarkasti muista, mutta taisin heillekin antaa näitä. Mutta yleensä haluan kysyä, kun olin Idomenin pakolaisleirillä jakamassa näitä joku vuosi sitten Pohjois-Kreikassa, niin siellä aina kysyin muslimilasten vanhemmilta, en sitä luvan, että saanko antaa näitä heidän lapsille. Näin, no niin, mutta okei. Okay. Olin päivän Dushanbeessa ja sitten siinä illalla varasin sitten Landcruiserin, että lähdin seuraavana päivänä tuonne Pamir-vuoristoon, mikä oli mun määränpää. Se on joku 16 tunnin matka Dushanbeesta, Itä-Tadžikistaniin. Lähdin aamulla sitten Landcruiserilla, siinä oli muitakin. Ja matka kesti tosiaan 18 tuntia, olisi kestänyt. Semmoinen paikka kuin Khorog, itäisessä Tadžikistanissa, se on tämän Pamir-vuoristoalueen pääkaupunki. Tosiaan oli pitkä päivä, ajettiin jeepillä, ihailin maisemia ja kuvasin kauheasti. Ja sitten pysähdyttiin siinä illan tunteina syömään tämmöinen Kalaikum, pieni kylä, suunnilleen matkan puolessa välissä. Ja mä siis olin maksanut tämän kyyin sinne perille asti, että oli tarkoitus syyään
ja sitten jatketaan matkaa. Kuule, tuli ihmeellinen tunne siinäkö mentiin syömään ravintolaan. Että jotenkin, että niinku, jäädä tänne yöksi. Mä että, ei kyllä nyt mä oon vaan väsynyt, että pitäydyn suunnitelmissa. Meidän perille asti, kun on maksanutkin koko matkan. Ja jotenkin, sitten mä sanoin kuskille, että hei, että mä kuule jään tänne. Sä oot maksanut matkan, mä sanoin, joo, mä jään tänne, että mä hain Land Cruiserista mun rinkan. Ja selvä, jäin sinne, sain kotimajoituksen Kaalaikuumista ja tiedätkö mitä? Siinä majapaikan, miten se meni, olin syönyt siellä iltapalaa, oli 4 sveitsiläistä turistia. Selvis, että he on uudesti syntyneet kristittyjä. He oli matkalla siellä, heillä oli oma kuski, tatsikki kuski, paikallinen. Hän oli myös uudesti syntynyt kristittyjä. Oliko peräti entinen muslimi? En muista. Ja voi aika tunteellinen, että välillä voi ruveta vähän itkettää, mutta mä sitten kerroin, mitä teen täällä, että mulla on näitä lehtisiä ja näitä reissun aikana. Ne oli aivan innoissaan, että voi mahtavaa, että annakko heillekin vähän, he vois jakaa, missä liikkuu Tadžikistanissa. Ja ne kysy, saako he rukoilla sun puolesta? Ja mä sitten joo, kiitos, ilman muuta. Ja ne laulo. Ne 4 sveitsiläistä laulo mulle sitten. Oliko peräti yhdellä kitara, säesti muut lauloja. Oliko jotain englanninkielisiä ylistyslauluja. Ja oli siis tosi hyvä olo ja ilta ja aamulla sitten lähdin rohkaistuneena. Otin toisen kyydin sinne päämäärään Korokiin ja. Niin, sitten siinä tässä välissä tuli vaimolta viesti, oliko hän lähettänyt jo aiemmin, mutta sittenkö välillä kännykän yhteydet pätki, niin vaimolta tuli vaan tämmöinen viesti. Harvoin me laitetaan vaan joku raamatun jae, että laitetaan muutakin, mutta vaimolta tuli vaan tällainen Johanneksen evankeliumi 14.27. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Ja mä että olipa jännä viesti, että mikä jäi raamatusta, mutta okei. Okay. Ja tämä oli mulle myöhemmin, niin kuin mä muistelin tätä jaetta oikein erityisesti, niin kerroin siitä. Tulin sinne Korokiin, hommasin hostellin ja nyt olin siis siellä vuoristossa, että sitten oli tarkoitus, että aamulla lähden sinne. Tadžikistanissa on eräs maailman suurimmista jäätiköistä. Oli tarkoitus, että siellä alueella, niin kuin näin. Ja suunnitelmat vähän muuttu, oli iltapäivä. Mä ajattelin, että mä menen jakamaan siihen yhteen risteykseen näitä ja tuli jotenkin valtava innostus ja voimantunne. Ja no mä englanniksi sitten, mä jotain siellä huutelin, että Allah not God, Allah ei ole Jumala, Jeesus on. Ja nuorison yliopistokaupunki, tämä Korok, ja nuoret pysähtyi juttelemaan, niin kuin, mitä tää on. Ja mä että mä oon niin kuin kristitty ja kertoo Jeesuksesta. Että näitä kerkes mennä tosi monta. Mitähän mä olisin siinä jakanut, en muista. Tunnin verran toista tuntia noita ja oli tosi hyviä keskusteluja. Jokku nuoret osas englantia ja sitten mun olkapäille näin koputettiin. Mä katsoin 2 poliisia. Ne sanoi, että tuppa mukaan. 2 poliisia. Ne vei mut. Huomasin siinä, missä oli jakanut traktaatte. Ei hyvänä aika. Tuollahan 200 metrin päässä poliisiasema. Ne vei mut sinne, alako kuulustelut ja niinku selvis, mitä tää on, että on kristitty ja näin jaan tietoa Jeesuksesta. Ja oli kielimuuri, kukaan ei oikein osannut hyvin englantia. Ne vaan mulle hoki, että problema, problema, propaganda, 5 years, 5 years, vankeutta, 5 vuotta.
Ja ne toi mulle papereita siihen illan aikana tapahtui monenlaista. Ja, että name, give names, other names. Että niinku, tajusin, että niinku, anna nimiä muita, jotka on sunkaan mukana täällä. Mä oon Adin, oon yksin. Ja ne ei millään usko, että muita nimiä. Ja ei ollut niissä, että sun vaimon nimi. Oot naimisissa vaimon nimi ja appi ja appiukon ja anopin nimi. Oli venäjänkielistä tekstiä, mutta en mä niin mai peruski. Joo, mutta nimi. Mä jouduin kirjoittamaan sinne tätä, niin kuin mun nimmarit. Ja mä en tänäkään päivänä tiedä, mihin mä oon laittanut nimikirjoituksia. Ja yksi poliiseista oli tosi aggressiivinen. Ja mä vähän pelkäsin siellä. Ne sanoi, että yöksi niin kuin he pidättää sut. Mulle annettiin yöksi semmoinen huone. Nukuin patjalla, mulla lattialla patjalla ja mulla muistikuva, että poliisi nukkui siellä huoneessa jossain pöydässä ja mua vartioitiin siellä yöllä, mua sitten oli vessahätä, mä herätin poliisi, että niinkö vessaa. Mä en muista, olinko käsiraudoissa, mutta hän vei mut vessaan ja siinä ootti vessan oven takana, tuun sieltä ja oli illalla sovittu, että aamulla Big Boss, iso Pamir-alueen tämmönen käsitin, että poliisipäällikkö tulee kuulustelemaan mua, että ymmärsin, että hänen tavalla varassa on mun tulevat päivät. Ja nukuin kyllä yön siinä huoneessa. Se oli hiiri, se häirihti mun. Mä pelkään tai kammoan hiiriä. Ja, mutta sitten pyöri kaikenlaiset ajatukset mielessä. Mä ajattelin, että mitähän Sari Suomessa nyt, kun kuulee tästä. Ja, rukoilin siellä. Sitten tuli mieleen tämä jae Johanneksen evankeliumi 14.27. Tuli erityisesti tämä loppuosa. Älköön teidän sydämenne on ollut murheellinen. Älköönkä peljätkö. Rukoilin siellä yön tunteina ja aamulla sitten 8 aikaa mut vietiin poliisipäällikön luo ja hän osasi onneksi englantia. Hän haastatteli mua ja kyseli jotain ja nousi seisoon siitä sitten vastapäätä mua ja mä sitten vähän, että mitähän nyt, että auta Jeesus ja iso mies nousi ja Marko, you are free man, oot vapaa. Saisko hän sulta yhden tämmöisen lehtisen. Mä muistelen, että multa oli kaikki nämä takavarikoitu, mitä oli jäljellä, mutta mulla taisi olla jossain takataskus vielä näitä, 1 tai 2. Mä sain tämän antaa sille poliisipäällikölle. Me halattiin toisia ja pääsin sinne hostelliin. Ja, muistaakseni soitin vaimolle, mitä on tapahtunut. Sorikko, minusta ei ole kuulunut illalla. Siis mun puhelin takavarikoitiin passi ja videokamera. Mut ne sai sitten siinä aamulla, tai ainakin puhelimen sai aamulla takaisin. Pääsin hostelliin, soitin Sarille, että näin on käynyt ja pikainen puhe. Nyt on kaikki ok. Saman tien koputettiin hostellin oveen. Mä sain Sari, oota, nyt joku koputtaa. Ja lopetettiin puhelu, avasin oven. Oliko se 2 vai 3 miestä? Käsitin, että ne oli KGB:stä, jonkunnäköinen Tatsikistanin turvallisuus, tämmöinen turvallisuuspoliisi. Lähdepä heidän mukaan ja nyt mentiin eri paikkaan, missä olin viime yönä. Ja poliisit vei mua ja tiedättekö, mentiin kadun yli, tuli tämä auto, 4 sveitsiläistä turistia ja tämä Tatsikki-kuljettaja. Ne ajoi siitä pääkadun ohi, kun poliisit, KGB-poliisit vei mua sinne poliisiasemalle. Ne näytti näin. Mä muistan ihan päivän. Ne näytti mun näin. Tavallaan merkkinä, että sä oot, Marko, heidän niin kuin rukouslistalla. Mä jotenkin taisin siitä, että kiitos. Ja
Sitten mua 7 tuntia kuulusteltiin, KGB kuulusteli noin 7 tuntia ja ne kysyi moneen kertaan, onko sua pahoinpidelty viime vuorokauden aikana, viime yön. Sitten ei ole, että on koheltu hyvin ja ne yhä uteli uudelleen, onko mua pahoinpidelty. Sitten ei, ja taas tuli nämä samat kysymykset ja olikohan, että mulla oli tosiaan vielä näitä, joku 1 tai 2. Ja yksi kuulustelija sitten, että oot vapaa, jos hän saa repiä tämän lehtisen. Se oli jännä. Mä sanoin, että ei, oli jotenkin, että en mä halua, että se on niin kuin Raamatun jake. En mä halua, että tätä revitään. Ja mä sitten niin, että nyt he kuvaa sut. Ne sanoi, että 2 minuuttia sua kuvataan, tuut maan televisioon. Ja sain kokea sen, mitä Matteus, oliko 10:19 sanotaan, kun teitä viedään kuningasten ja oikeuden eteen, älkää murehtiko, mitä puhuisitte tai sanoisitte, vaan isänne henki puhuu teissä. Mä kuulen rukoin, Jeesus, anna oikeat sanat. Mua alettiin kuvaamaan se noin 2 minuuttia. Mun piti englanniksi kertoa, kuka oon, miksi teen tämmöstä. Ja tiedätkö, mä oon jälkeenpäin ihmetellyt, mä sain jotenkin niin mahtavat ja viisaat sanat sanottu. Mä itkin siinä. Ja mä en tiedä, pyyhkikö KGB:n tyypitkin silmäkulmiaan. Ja mulle jäi käsitys, että tää meni Tadžikistanin valtiolliseen televisioon. Toivottavasti. Siitä en ole varma. Mutta anyway, joka tapauksessa kiitos omalle. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Mulle lopulta sitten annettiin passi takaisin, videokamera. Ja sitten seuraavana aamuna mut saatettiin sinne takaisin Jeepille Dushanbehen, mistä olin tullutkin toisessa päivänä. Ja poliisit painotti, että Marko, nyt lennät saman tien Suomeen, sut nähään TV:ssä, sun kasvot, sun on oikeasti vaarallista enää liikkua täällä. Mä sanoin, mulla on viikon päästä vasta lento. Mä nyt kumminkin vielä rukouksissa niin kuin mietin. Ne sanoi, että he suositte. Saman tien, nyt kun tuut Jeepillä Dushanbehen, koita hommata lentoliput takaisin Suomeen, okei? Niin, tämä yksi poliiseista, se oli ollut koko ajan vähän mua kohtaan ilkiä ja vihamieli. Niin kuule, kävi lopulta niin, että tänä samaisena päivänä me käytiin yhdessä syömässä. Meillä oli tosi hyvät jutut ja jotain me yritettiin vitsailla, miten niin kuin kielellisesti pystyttiinkin. Ja se oli vielä, että poliisi lähti munkaan pankkiautomaatin, että sun pitää maksaa 300 € sakot. Sitten on vapaa. Sen jouduin niille maksaa ja se käärittiin. Ne rahat, mä näin ne käärittiin johon mustaan säkkiin ja ne vietiin poliisilaitokselle johonkin takahuoneeseen. Mä olin siis vapaa. Tulin Dushanbehen ja kun mä epäilin tätä, että onkohan mä oikeesti mua kuvattu telekkariin, että kyllä tää oli joku sen pelottelujuttu. Tänne on kirjoitettu, joo pieni. Tulin Dushanbeeseen, majoituin samaan hotelliin, jossa olin ollut maahan tullessa sen 1 yön. Ja tänne on näin kirjoitettu 25.10. Hotellissa muuten kertoivat, että olin ollut radion uutisissa. Tadžikistanin radion uutisissa. Jotain kerrottiin, että suomalainen on Badakhshanilla, Pamirin alueella, levittänyt kirjallisuutta. Ja että siitä on tehty iso numero. Mä sitä kiitos Jumalalle. Sanoi hotellin virkailija, että Marko, mähän sua varoitin, kun mä sille kerroin tulopäivänä. Niin kuin olen kristitty ja tarjosin hänellekin, että se oli mua varoittanut. Älä tämmöistä täällä Tadžikistanissa. Sitten kun nähtiin tasa-arvoisesti,
Hän varoitti sua, että joudut ongelmiin. Ja... Mä sanoin, hei kiitos Jumala, kaikki on hyvin. Mä muuten jatkoin vielä viikon kiertelyä täällä Länsi-Tatsikistanissa, siis toisessa osassa maata, missä mut oli pidätetty. Ja Jumala palkitsi tämän reissun joten vielä niin ihmeellisesti. Mulla oli aivan mahtava viikko. Mä kuulen, yhden taksit oli aika kalliita siellä. Mulla oli haaveena käydä tämmöisessä Iskanderkuljärvellä Länsi-Tatsikistanissa. Se on aivan yksi hienoimpia vuoristojärviä, mitä on. Nähän mä ajattelin, että ei taksi ole liian kallis tonne koko päivän reissuja. Mä yhden papparaisen tapasin sitten, vanha mies kuule, jonkun kadun laitamilla. Ja mulle tuli ajatus, että niin kuin tänne järvelle, että etaskolkats toi, paljonko otat, käytät mua. Joo, sovittiin, hän kirjoitti summan. Niin kuin kämmenelle, tämän verran, koko siellä järvellä ja takaisin. Joo, selvä juttu. Ja hänellä vanha oppelija, kun tarjosi mulle kyyn ja vanha mies ajoi kovaa. Ja mä en ole ikäpäivänä pelännyt niin paljon, kun silloin lyhkäinen vanha mies ajoi oppelia. Ja sitten pakoputki rupesi sinne oppelissa räpättää ja tämä pysähtyi tämä vanhus ja vaan vieläkin naurattaa. Hän meni ulos ja potkas pakoputkeen irti, se lensi kadun. Nakkas kulman pakoputken oppelin takaluukkuun ja matka jatkuu. Tämä oli niin ihana viikko jotenkin, vaikka mun niin kuin alkuperäiset suunnitelmat ei ihan mennyt niin kuin ajattelin, että pääsen oikeasti sinne vuorille, mutta Jumala palkitsi tämän niin kuin maallisesti. Kiitos Jumala. Aamen.